Tuo vielä pari synttärikorttia tälle vuonna pitkän päivän, pitkän illan päivän jälkeen. Ne seikkailun täyteinen päivä oli tuolla Etelä-Pohjanmaalla. Tämä päivä. Hetkinen. Nyt otan tuon verenpainen liekepuu pieltä, jäi ottamatta tulta. Lukepas hetki. Mikardis on tuo nesteenpoiston lieke samassa. Ei, tuossa kun tulin iltasella, en muistena ottanut, otin nyt. Mä en aina ota, kun lähtöä jonnekin, jos aamuisella lähtöä jonnekin. Sitten kun siinä nesteenpoistolääke samassa se kusettaa, niin helvetisti sitten. Se on 5 metrin välein sitten aurun pysäytti. Joo, aukaistanpas tämä. Rengosta on tullut tämä. Tämä Helsingforsin kautta. Ja tosiaankin tuli vasta nyt. Tai nyt, nythän tämän. Niinhän tämä nyt on. Jaha, onnittelut päivän sankarille. No. Ja saa lukea video. No niin. Tervehdysmetsämän, no terve vuon. Oikein hyvää syksystä syntymäpäivää 19.9.22. Kiitoksia, se on eilenhän se oli, eilenhän se nyt. Kiitokset videoistasi, ollaan mielellään oltu mukana hallin lisäsiiven rakentamisessa, latojen oikaisussa, Mersun ja Valtran remonteissa ja taimien istuttamisessa. Kiirettä on pitänyt, mutta onneksi sait lisävahvistusta aivan mahtavan marskin myötä. Kyllä löytyy mukava kissa teille. No kyllä ainakin vielä on pärjätty, vaikka ei ole. Näin kissavehe on, mutta niinku yleensä ei pitäisi kiitellä. Mutta kyllä se on niinku tuntuista kotiutunut ja tykkää meistä jonkun verran varmaan. Ehkä vähäisen, niin myötykää tämän marskista hirveet. Nytkin tuli. Marski vähän näytti, mitenkä minä kutuin sitä tuppa, että tulee jotain ruuat, jotta pääset pötköttämään saunan. Tuli etteisiin, sitten minä menin siitä, tulee nyt tänne, niin lähti spurtin, otti tuohon vaahterassa käy korkealla ja sitten äkkiä alas ja sitten toisen spurtin juoksi tuolta tuvan ympäri tuolta ja omenapuun latvassa käy pimmeellä tuossa. Kun rutina kuuluu vaan kissa, vähän häntä heilu, vähän näkyy taivasta vasten kissa oli. Where is the cat? Cat is in the apple tree. Kallen kiipeilypuu. Siellä on maan. Sitten tuli tuppa ja minä otin sylliin, että tulepas tuonne. Ja tämän vein ruuvat tuonne. Nyt molemmat pötköttää. Tulee murullekin vein ruuvat. Ne molemmat pötköttää nyt saunassa. Mutta tosiaankin seikkailun täyteinen päivä oli tämä. Aamuksi yritän saada sen videon ladattua. Joo. Oikein hyvää syksyn jatkoa sinulle, isällesi ja murulle ja marskille. Terveisin Tuija, Matti, Lilli ja Manu. No niin, terveisin, kiitoksia vaan sinne ja paljon kiitoksia Tuijalle ja Matille ja Lillille ja Manulle. Ja hyvää syksyä teillekin ja joulua sitten ja talavea ja jospa se kevätti sieltä tuli.
Mutta tänään on tosiaankin seikkailun täyteinen päivä. Siitä tullaan aamusella video sitten. Porukalla katotta sitten. Sitten on vielä yksi kortti. Tunkin pois. Tuommoinen. No. Hyvää syntymäpäivää. 19.9.22 tervesin Miro ja Mari Varkaudesta. Varkauden läpi ajoin tänään. 2 kertaa männen tullut. No, kiitoksia teille ja tuota Varkaudenkin tuonne lähelle, niin nyt on ajanut monta kertaa Varkauden lävitettua, niin tuota. Kiitoksia ja aamulla tullaan sitä video sitten sitä seikkailusta sitten, missä kaikilla, mitä kaikkea koin tänä päivänä. No ei se, jotta kuitenkin on semmoisia paikkoja, joissa en ole ikinä käynyt. No tietysti hirmu paljon, hyvin monessa paikassa en ole käynytkään. Nyt oli semmoinen paikka, joka on tullut videokin siitä. Mutta aamusella sitten siitä. Joo, nyt on varmaan syntymäpäivä postit. Ellei tulette vielä postissa, niin on läppä kiitsi joku. Tää hakee ne huomenna, mitä ei vie tuo vuokra-auto pois. Ransettel. Mutta semmoinen. Ei kun illatut vuo. Illan jatko.